No Suomi, terve. Autoremontti hommia. Mukava läpimurto tuli tuossa tehtyä, että välillä palakittiin. Tuntuu, että polkee paikallaan, mutta nyt taas nytkähti eteenpäin. Se on hyvä. Joo, ja nyt voisi ottaa sitten pienet napsit sen päälle, kun on päivän homma tehty. Jääkiekkopeli alkaa ihan just. Joo, Salmari, Samaani Salmari. Tämä on näitä tämmöisiä salmarikopioita, mitä myydään. Laihempaa, eli 21 volttista vaan. Ja tämä on tämän saman Spiritsin tekemä. Ja mulla on jostakin syystä jäänyt semmoinen kuva, että kaikki näiden tuotteet on vähän sillä niinku, ne on vähän heikonlaisia. Ei millään pahalla, mutta aina ei ole onnistunut. Joo, tää on jotenkin terähtänyt tää etiketti, jos tuntuu, että ei tarkenna, niin se ei johu siihen, että kamerassa olisi mitään vikkaa, vaan tää, mä en myös saa selvää lukemallakaan tästä. Ei saa selvää. Vesi, alkoholi, sokeri, salmiakki. Ravistettava ennen käyttöä. Jostakin tekstissä saa selvää, mutta etiketin tekstistä ei saa tuo kuvateksti, se on huono resoluutio tai sitten on painotekninen ongelma. Ulkonäöltä eroaa siitä normisalamiakista. Ehkä näyttää pikkusen laihemmalta. Se oikein on semmoista hyvin sokerista. Joo. Tämä on salmiakkisempaa, mutta vähemmän viinaista kuin se oikea salmari. Tätä kannattaa tarjota sillä lailla, jos teillä on jotakin kavereita kylässä ja kovassa kännissä, niin tästä ei mene niin paljon enempää päihin kuin sitä normaalisalmarista ja lisäksi tämä on halvempaa. Mutta saat kuitenkin hyvää jätkän maineen, kun tarjoat salmaria. Siihen tämä sopii oikein hyvin, mutta ei sitä oikein sillä lailla niin itse ehkä tuu niin juotua. Pitääpä laittaa kaappiin ja tarjota kaverille seuraavan kerran. Valmiiksi kaataa Lassi jossakin kulman takana. Joo, tämä maksaa 5,13 € ja 2 desin pullo. Siinä munkin Kirjonkylän alaikosta löytyy. No ei tämä paha ollut, mutta vähän sillä heikko. Esitys muuta. 0-5. Moro.